ensimmäinen nosto, niin katon etupään nostolaitteen. Joo, takapää sitten. Joo. Kannatin pyörä. Ja sitten kun se rupeaa kääntämään, niin se ensin kaventaa. Joo. Ja sitten se rupeaa kääntämään. Joo. Ja sitten se taas se levittää. Ja se mikä tässä on virhe, niin se, sitten kun se on levittänyt, sen pitäisi se kulma jättää siihen, siis se pystysuoritus. Joo. Ja jostain syystä se ei sitä jätä, että mun täytyy se vielä tehtaan kaverille soittaa.